vieras. Yllätys. Odotan, että mikro tulee päälle. Mikrofoni. Toimii. Kysyttiin, että missä on yllätysvieras. Yllätysvieras olen minä itse. Johanna Tukiainen, Teillä ei tarvita mitään piparakkomia eikä mitään sen enempää miehiä. Täällä riittää vaan, että Johanna Tukiainen sillä selvä vai mitään. Seiskan toimittaja kysytään. Ja täällä on ihanat blondit, ihanat pinkit asut päällä. Mieletön yleisö, aivan mahtavaa. Kiitos oikeasti teille. Musta on ihana olla Suomessa. 4 vuotta on melkein asunut Ruotsissa ja kun mä tulin oman kotimaahan, niin täällä on oikeasti... Meillä on aika hyvin asiat meidän maassa. Jos asuu ulkomailla, niin näkee se vielä paremmin, että meillä on aika hyvin vielä kaikki. Hyvä Suomi!